Kyllä vain, taas ollaan tuottetestausten parissa. Täällä olisi tällä kertaa vuorossa K-menu pekoni. Toinen puoli on syöty, en tiedä koska, enkä tiedä kuka, itse varmaan, mutta päiväys tässä toisessa puoliskossa, mikä on ilmatiivis 18.6.2025. Apua! Ei voi syödä enää. Kamalaa! Tänään on 29. päivä, 11 päivää väliä. Vai onko sittenkään näin asia? Nyt se tarkistetaan puukolla. Jostain. Noin. Täysin good. Täysin käyttökelpoinen. 11 päivää. Nothing. Ei mitään. Ei mitään vika. Ei mitään värieroa. Ei hajueroa. Ei mitään. Ystävät. 11 päivää. Kiitos.